Ansiomerkin saaminen on kunnia-asia ja tällä videolla mä kerron, miten ansiomerkkejä tulisi käyttää. Ansiomerkkirasian sisällä on tosiaan 2 eri merkkiä. On tämmöinen isompi merkki ja sitten pienempi merkki. Tätä isompaa ansiomerkkiä käytetään muun muassa työnantajan järjestämissä juhlissa, suku- tai perhejuhlissa. Tai jos on esimerkiksi jotain isänmaallisia juhlia, niin näissä tilaisuuksissa voit käyttää tätä isompaa merkkiä. Pienempi merkki taas käy sitten arkisemmissa tilaisuuksissa. Miehet kiinnittää ansiomerkin puvun takin vasemmalle puolelle siten, että silkkiruusukkeen kärket osuvat taskun käänteen alalaidan kohdalle. Merkin keskiviiva kulkee taskun keskilinjan kohdalla. Taskulinjaa ei suositella käytettäväksi yhdessä ansiomerkin kanssa. Ja naiset kiinnittää ansiomerkin pukunsa vasempaan rintamukseen vastaavalle kohdalle. Ansiomerkin kiinnittäminen onnistuu helposti tämän pienen neulan avulla. Ja pienempää merkkiä myös pystyy helposti käyttämään arjessa, koska pienempi merkki on tämmöinen pinssin kaltainen, niin voit vaikka joka päivä laittaa töihin tämän merkin. Tarkemmat tilaus- ja käyttöohjeet löydät osoitteesta ansiomerkit.fi.